3, 2, 1. Aja. Vasen 5, pitkä. Jatkuu. Yli nypyyn. Oikein 6, 80. Oikein 4. Yli nypyyn. Jatkuu. Vasen 3, älä. 150. Oikein 2, pitkä. 60. Vasen 5, 200. Hyppy 250. Vasen täys 140. Vasen 6. Jatkuu. Vasen 4. Kirraa. Oikein 5. Yli nypyyn 100. Oikein 6. Jatkuu. Oikein täys. Pitkä. Nyppy. Jatkuu. Huomio. Hyppy. Heti. Vasen 5. Jatkuu. Vasen täys. Älä. Oikein 6. Älä. Vasen 4. Jatkuu. Oikein 4. Yli nypyyn. Jatkuu. Vasen 6. 80. Oikein täys. Hyppy. Jatkuu. Vasen 6. Yli nypyyn. 140. Oikein täys. Jatkuu. Vasen täys. Pitkä. Hyppy. Heti. Oikein 6. Sumppu. 160. Oikein täys. Jatkuu. Hyppy. Vasen 5. 150. Oikein täys. 100. Vasen täys. 200. Oikein 5. 120. Yli nypyyn. Jatkuu. Vasen täys. 120. Oikein 5. Sumppu. Jatkuu. Vasen 4. Pitkä. Kirraa. Jatkuu. Oikein 2. 60. Oikein 6. 60. Vasen 5. 100. Oikein 5. Älä. Jatkuu. Vasen 6. Pitkä. Jatkuu. Oikein täys. Yli nypyyn. Heti. Vasen 5. Jatkuu. Oikein 4. Sumppu. Vasen 4. Huomio. Silta. 120. Yli nypyyn. Heti. Oikein täys. Älä. 120. Huomio. Hyppy. Heti. Vasen 4. Yli nypyyn. Oikein täys. 80. Oikein 4. Sumppu. Vasen täys. Nyppy. 100. Oikein täys. 140. Oikein täys. Heti. Nyppy. 120. Yli nypyyn. Heti. Vasen 5. Jatkuu. Heti. Vasen 3. Jatkuu. Hyppy. Heti. Oikein 6. 50. Vasen täys. Jatkuu. Suoraks. Nyppy. Vasen laita. Jatkuu. Vasen 4. Kirraa. Hyppy. Jatkuu. Oikein 6. Pitkä. 70. Vasen 6. Ehkä. Maali.